Tässä näkyy tämmönen tavallinen niin kuin liesituuletin, että siihen on jäänyt vähän tommosia rasvatahroja niin kuin ajan saatossa, ja kun näillä tavallisilla aineilla ottaa, niin sitä ei saa ihan täysin puhtaaksi, mutta meillä on käytössä vähän tuota kovempia aineita, millä me saadaan noi pänkkitahratkin pois paremmin. Hei, nyt me saatiin tää valmiiksi ja hetki siinä meni, mutta kyllä nyt kiiltää. Jos teiltä löytyy tämmönen liesituuletin, niin mä tuun oikein mielelläni putsaa sen teille. Ja mukavaa päivänjatkoa.